Kyeturaatti moro. Tämä ei ole tylsä mies video, vaan nyt mennään ihan suoraan asiaan. Mitä täältä Suomesta käsin voi tehdä, jos haluaa tukea yhdysvaltalaisia, jotka tällä hetkellä protestoivat poliisiväkivaltaa ja rasismia vastaan? Mulla on muutama ajatus tässä. Me voidaan pitää meteliä, tietenkin. Me tiedetään valitettavasti historiasta, että metelinpito muualla päin maailmaa vaikuttaa Yhdysvaltoihin aika kehnosti. Me huomattiin se, kuinka paljon meteliä pidettiin ennen Irakin sodan alkua, toisin kävi. Mutta se metelin pitäminen pitää asian koko ajan valokeilassa. Se ei päästä sitä päättäjiltä, medialta, keneltäkään sivuun. Eli kannattaa olla ääntä. Ja niin kuin mun autokoulun opettajakin joskus sanoi, maailmaan mahtuu meteliä. No problem. Kerrotaan huolemme. Pysytään asiassa. Aika moni Suomessa, joka tällä hetkellä pitää meteliä, on sellaisia ihmisiä, joiden kanssa mä oon täysin eri kentällä politiikassa, aivan eri puolella. Mutta hei, tämä asia on meille yhteinen. Tämä on mulle henkilökohtainen, johtuen perhetaustoista. Tämä asia koskettaa niin monia ihmisiä oikealla, vasemmalla, ylhäällä, alhaalla, siellä, täällä, tuolla. Meillä ei ole varaa lähteä nyt tekemään tästä kotimaan politiikan tappelukenttää. Jokainen, joka on hyvän asian puolella, pitää ottaa hyvän asian puolelle. Kyllä me ehditään tapella niistä veroista ja maahanmuutoista ja näistä joskus myöhemminkin. Ihan varmasti ehditään. Mutta mitä jos nyt tehdään kaikkemme, että me autetaan meidän ystäviä Atlantin toisella puolella? Pidetään asia kirkkana mielessä ja äänekkäänä. Pidetään huoli, että se meteli kuuluu myös sinne, missä on ne kaikkein tärkeimmät kuulevat korvat. Pidetään huoli, että se kuuluu suurlähetystöön, vaikkapa Yhdysvaltain suurlähetystöön. Pidetään huoli, että se kuuluu päättäjille, että se kuuluu ulkoministerille, että se kuuluu ulkomaisille toimittajille täällä. Kaikille mahdollisille tahoille, jotka pystyvät sitä viestiä viemään eteenpäin. Pidetään huoli, että siis totta meteliä joka paikkaan, no problem, ääntä kuuluu pitää, yleiset avoimet miekkarit, hyvä juttu, mutta varmistetaan sen lisäksi, että se meteli kuuluu myös sinne, missä sitä erityisesti täytyy saada kuulumaan. Ollaan rauhallisia. Ääntä voidaan pitää vaikka kuinka paljon, mutta ei anneta yhtään pienintäkään tekosyytä kenellekään tässä kohtaa kääntyä tätä tärkeää asiaa vastaan. No noin, nyt on tällaisia hulikaaneja. Äänekkäästi, määrätietoisesti, rauhassa. Tässä on niin vahva asia puolella, että sitä ei yhtään tarvitse liioitella, siinä ei yhtään tarvitse räyhätä. Asia on yksinkertaisesti niin vahva, että se kantaa. Se kantaa. Iso juttu. Seuraa rahaa. Yhdysvallat pyörii rahalla. Pystyt löytämään netistä useita listoja yrityksistä, jotka on esimerkiksi kaikkein vähiten palkkaa maksavat yritykset. Sitten siellä on huonoimmat työehdot yritykset, kaikkein sikamaisimmin henkilökuntaa kohtaan käyttäytyvät yritykset YMS. Tai sä voit seurata amerikkalaisia päättäjiä, no edustalla tietenkin Bernie Sanders, mutta monia muitakin, jotka pitää silmällä yritysten toimintaa ja vastuuttomuutta. Ja nämä yritykset, jotka polkee työntekijöiden oikeuksia ja alipalkkaa niitä oikein törkeästi, ne on todella merkittävä osa sitä osattomuutta. Se on todella merkittävä taustasyy siellä. Ne, jotka alipalkkaa, ne pitää huolen, että ihmiset on köyhyydessä, jatkuvassa köyhyydessä, velkavankeudessa. Se luo tosi huonot kasvuolosuhteet ihmisille parantaa maailmaa. Se luo pohjaa rikollisuudelle, väärinkäytölle, vaikka mille. Firmat, jotka on muuten todella huonot työehdot, ei välitä työntekijöiden terveydestä, turvallisuudesta esimerkiksi. Se johtaa siihen, että esimerkiksi monet ihmiset, varsinkin ne kaikkein vähäosaisimmat, on altistunut aivan syyttä suotta koronavirukselle. Ja sitten kun ne joutuu lääkärin, 30 tonnia lasku siitä hyvästä, että sä saat sen taudin sen takia, että sun on ollut pakko olla töissä, koska työnantaja ei ymmärrä, että kipeinä ei siellä pitäisi ihmisten olla tartuttamassa. Ja sitten kolmantena, eikä viimeisenä, mutta tässä mainittavista, firmat, jotka ei voida mitään
julkisia velvoitteita, ei maksa mitään veroja tai ottaa jättimäisiä tukiaisia ihan hullun lailla, ne vie rahan pois niiltä yhteisöiltä, joiden keskellä ne toimii. Sen takia kouluissa siellä ei ole rahaa, sen takia poliisikoulutukseen ei ole voitu kiinnittää huomiota, sen takia asuinolosuhteet, yleisesti palvelut, kaikki on todella heikkoja ja jälleen kerran se luo osattomuutta. Monella eri tapaa nämä firmat sikailee. Ja se juttu tässä on se, että siellä on paljon firmoja, jotka on puhtaasti amerikkalaisia. Me ei niitä ole täällä nähty, mutta siinä on todella paljon firmoja tässä sektorilla, joilta me voidaan päättää, että me ei asioida pikaruokaravintoloita, verkkokauppoja. Me voidaan päättää vielä tärkeimpänä, että meidän verorahoja, julkista rahaa ei käytetä tukeen niitä firmoja, jotka on merkittävä osa yhdysvaltalaista ongelmaa. Siellä on kiinteistöpalveluita, vartiointia, tietotekniikkapalveluita, ja me ostetaan pika-arviolla kymmenillä miljoonilla joka vuosi verorahoilla palveluita näiltä firmoilta. Saattaa hyvinkin olla, että se on kolminumeroinen määrä miljoonia. Me voidaan ottaa raha pois niiltä firmoilta, jotka on osa ongelmaa, ja päättää sen sijaan ostaa niiltä firmoilta, jotka on osa ratkaisua, sillä jokaista näitä firmaa kohti on kilpailija, joka toimii fiksummin pelikentällä. Katsotaan sitä rahaa, eikä tueta meidän omilla tai verorahoilla sen ongelman ylläpitoa, sen syrjinnän ylläpitoa. Ja vielä viimeisenä tähän. Älkää uskoko firmojen mainospuisiin. Joka ikinen firma Jenkeistä, älkää, aivan joka ikinen, kertoo, että he tukevat tärkeitä asiaa. Kaikki isot firmat on tämän asian puolella, kaikki liputtaa, kaikki on saattaa, annetaan lahjoitus jollekin säätiölle. Ja sen lahjoituksen suuruus on luokkaa ehkäpä 1 promille 5 minuutin voitoista. Älkää uskoko näitä puheita, vaan kattokaa sitä kokonaisuutta, mitä toi. Kattokaa, minkälaisella näkyvyydellä ne on ollut mediassa nämä firmat. Kattokaa, minkälaista kritiikkiä niitä kohti on annettu. Kattokaa pitkää juoksua siitä ja älkää uskoko mainospuhetta. Ne on nimittäin tosi helppoja. Ja Jenkeissä oikein tyylikkäät, harjoitellut, kyyneleitä vuotavat, tunteelliset, syvälliset, dramaattiset ulostulot tällaisten asioiden valkopesussa, viherpesussa, YMS, ne on niille ihan vakiokamaa. Niillä on aika kalliit viestintäkouluttajat. Dialogia. Pidä dialogia amerikkalaisten ystävien kanssa. Etsi sieltä kontaktia, juttele heidän kanssa, vaihtakaa sanaa, kertokaa kuulumisia. Ehkä tärkeintä, ole kuuleva korva. On niille joku, joka kuuntelee ja haluaa kuunnella, oppia ja ymmärtää heidän ongelmia. Jaa ajatuksia. Esimerkiksi Suomessa oli poliisi, väkivalta ja aseenkäyttö aika iso ongelma vuoteen 1986 asti. Silloin sattui traagisia tapahtumia Mikkelissä, jonka jälkeen asia korjattiin. Kerro heille, mitä täällä tehtiin. Ehkä siitä voi ottaa jotain ideoita. Monta muutakin ideaa, mitä voidaan jakaa puolin ja toisin. Pitäkää juttua yllä, keskustelkaa. Muistuttakaa heille, että heillä on ystäviä tälläkin puolen Atlanttia. Opiskele, hanki tietoa. Ymmärrä, miten Yhdysvaltain yhteiskunta toimii. Tästä on mulla yksi video, jossa mä hiukan siihen paneudun syvällisemmin, jos kiinnostaa, mutta lähteitä on monia. Lue kirjoja, lue medioita. Muista, että Jenkkilässä jokainen media on puolueellinen. Totta kai siis on kategoria Fox News ja kategoria kaikki muut. Mutta se tarkoittaa, että pitää asia lukea tosi monesta lähteestä ja ymmärtää aika laaja-alaisesti, että siihen pääsee kiinni. Ymmärrä, miksi heille aseenkanto on tällainen asia. Ymmärrä, miksi ne syö niin epäterveesti. Ymmärrä, miten tämä köyhyys syntyy. Ymmärrä, miten osattomuus siellä syntyy. Miten järjestelmä toimii. Hanki kaikki mahdollinen tieto, koska sitten kun sulla on tietoa, niin sulla on ratkaisuja. Ja sitten kun sä pidät sitä dialogia, sä pystyt tarjoamaan hyödyllisiä ideoita siinä, ymmärrystä ja kunnioitusta. Näillä muutamilla pääsee pitkälle. Jos enemmän tulee mieleen, niin mä pidän sitten itsekin meteliä. Mutta kaikki yhdessä, jotka on tästä huolissaan. Ihan sama, mikä numero sä laitat vaalikopissa tai jätätkö täysin äänestämättä. Sillä ei ole nyt mitään merkitystä. Tällä asialla on. Kiitos.